kumarru puoleeni ja kuuntele minua, Jumala. Suojele minua, minä luotan sinuun. Ole minulle armollinen. Sinua minä huudan avukseni kaiken aikaa. Sinä olet hyvä ja tahdot antaa anteeksi. Sinä olet hyvyyttä tulvillaan kaikkia niitä kohtaan, jotka turvautuvat sinuun. Kuule minun rukoukseni. Jumala, pane merkille aneluni. Minä huudan sinua vaikeuksien keskeltä, sillä sinä vastaat minulle. Jumalien joukossa ei ole ketään vertaistasi. Sinun tekosi ovat ainutlaatuisia. Sinä olet luonut kaikki kansat. Sinä olet mahtava ja ihmeellisiä ovat tekosi. Neuvo minulle tiesi niin, että vaellan horjumatta. Opeta minua kunnioittamaan nimeäsi. Minä kiitän sinua koko sydämestäni. Sinun uskollisuutesi minua kohtaan on suurta. Sinä vapautat minut kuoleman syvyyksistä. Jumala, Herrani, sinä olet myötätuntoinen ja armollinen. Sinä olet kärsivällinen. Suurta on hyvyytesi ja uskollisuutesi. Käänny puoleeni ja armahda minua. Anna minulle suotuisa merkki.